niin, morjesta. Tervetuloa uuteen videoon. Tänään olisi vähän mielenkiintoista videota tulossa. Nimittäin mun ensimmäiset MTP-kisat. Laajavuorossa tänään kilpailut 13.8. Mennään. Ei kun vaan hyvä ajoja. Let's go. Yes. Ensimmäinen ajo suoritettu. No se meni ihan ok. Alussa oli vähän haasteita. Niin, toka lasku laskettu ja eikö viimeistä kohdi. Vielä pystyy parantamaan. Thank you.
nyt on kolmaskin rani veetty ja ihan hyvä fiilis jäi. Sitten ei vaan kun pisteitä on. Let's go.